No terve Kaija. Onneksi olkoon. Vaikea kuvitella, mihin nämä vuodet ovat kadonneet, mutta ilmeisesti näin on tapahtunut. Mun täytyy tässä yhteydessä sanoa, että yksi mun taiteellisen ja henkilökohtaisen elämäni suurimpia ja tärkeimpiä asioita on meidän ystävyys ja yhteistyö. Ja on ollut jo monta kymmentä vuotta ja toivottavasti vielä jatkuu pitkään. On ehkä yksi kaikkein tyydyttävimpiä asioita esittävän taiteilijan työssä, että pystyy luomaan tämmöisiä partnershippeja, jossa mä oon nyt esimerkiksi sinun tapauksessa, mä oon seurannut sun työtä säveltäjänä jo kohta 40 vuoden ajan. Ja mä oon seurannut sun matkaa ja sun tyylin kehittymistä ja sun ilmaisun tarkentumista ja yksilöitymistä. Ja mä oon todistanut siis sen suomalaisen persoonallisen sävelkielen löytymisen. Ja mulla on ollut myöskin etuoikeus saada olla esittämässä näitä monia näistä uusista teoksista ja jopa kantaisittämässä niitä. Ja matkahan lähti Korvataukiyhdistyksen perustamiskokouksesta se puolesta välistä. Ja hauskoja ja joskus hankaliakin muistoja, mutta muistoja, joita ilman mä en todellakaan haluaisi elää. Ja sitten niin kun ensimmäiset kantaesitykset Verblendungen ja monet muut vuosien mittaisesti. Tämä on todella rikas ja inspiroiva matka. Ja parasta siinä on se, että mä oon todella utelias ja innostunut kuulemaan sun seuraavan sävellyksen ja sitten sen, mitä tulee sen jälkeen.